Moikka! Mä halusin tänään puhua siitä, että millaista on arki koiran kanssa, koska mullahan on siis Chihuahua tässä, Kirppu nimeltänsä, jolla on monta muutakin nimeä, kuten Purpur ja Purputin ja Puru ja kaikkea muuta maahan mahtavaa. Kirppu on tällä hetkellä vuoden ikäinen ja sillä on mitä kamalin uhmeikä tällä hetkellä menossa. Se tuhoo kaiken, siis oikeesti kaiken. Täällä on nyt tässä muutaman viikon aikana löytynyt paljon silputtua paperia. Nyt se on alkanut varastaa pöydiltä kaikkea paperista, kuten vessapaperirullia ynnä muuta sellaista. Se repii roskiksia ja mainoslehtiä ja se on tuhonnut sen ihan, joka on sen lempimiskaveri. Sitten se on pari kertaa varastanut mun lompakon. Ekalla kerralla se varasti sen mun taskusta. Mä istuin takki päällä tietokoneella sohvalla. Mä en huomannut mitään, kun se vei tämän lompakon mun taskusta. Ja levitti täältä kaiken ympäriinsä. Nyt se on tässä muutama päivä sitten. Se vei tämän lompakon mun hupparin taskusta. Mun huppari taisi olla jollain pöydällä. Se oli yöllä vienyt sen. Se oli pureksinut mun pussikorttia. Näin. Mut kaikista pahin, mikä se oli tehnyt. Ei siinä mitään, että se on levittänyt, mutta se pureksi mun pankkikortin. Mä joudun menee uudestaan pankkiin, että mä saan käytettyä tätä taas. Mä en ymmärrä, mikä pakkomielessä sillä mun rahapussiin, koska ja se ei ollut tosiaan muita kortteja tältä niinku pureksinutkaan. Tosiaan. Mä hankin ton koiran puoli vuotta sitten about. Ja on se muuttunut sillä lailla, että sun pitää katsoa sun menemisiä sillä lailla, että sä pystyt käyttämään sitä koiraa pihalla. Sä et voi vaan lähteä johonkin matkalle, jonne sä et voi ottaa koiraa mukaan. Esimerkiksi kun mä oon käynyt paljon keikoilla, ja noin kaikki keikat, mitkä mä lähden Tampereen ulkopuolelle. Mä joudun kattoon, että mä saan jostain Kirpulle hoitajan, että mä voin lähteä sinne keikalle. Koska en mä voi jättää Kirppua yksin. Mulla on myös kaksi kissaa, jotka ei ole nyt täällä. Ne mä voin jättää pariksi yksin. Tota ei voi jättää. Ja sit se, että sun pitää tosiaan päivisin katsoa se, että sä käytät sen vähintään kolme kertaa pihalla. Kirpulla on se hyvä puoli. Mut siinä on se hyvä puoli, että se nukkuu niin pitkään kuin minäkin. Eli toisin sanoen, jos mä nukkuun joskus 4 illalla, yöllä, aamuista, mitä. Niin. Ja herään vaikka 12 päivällä. Kirppu on joskus tosi harvoin käynyt tekemässä pissat tonne paperille silloin. Yleensä se tosiaan tekee ne sitten, kun mä oon hereillä itse. Eli yleensä mä yritän minimisoida mun aamutoimet, käyttää Kirpun pissalla ja sitten hänen loppuun. Mun mielestä ihan hyvä, että mun ei tarvi herätä niinku joskus kukolaulun aikaa käyttänyt koiraa pihalla, koska mä en ole aamuihminen. Mä en jaksaisi sitä, että mun pitäisi käydä aamuisin ulkona jonkun koiran takia. Mutta koska tolla on sama unirytmi kuin mulla, niin mä pystyn käyttämään sen silloin ulkona, kun mä itse herään. Mä en tykkää niinku sillai koirien pukemisesta, mutta tälläi kylmillä keleillä mä ymmärrän sen, että niillä laitetaan joku takki. Kirpullakin on tällainen villapaita. Tällainen. Ja mä ostin tän tosiaan sen takia, ettei se palele just kauhealla pakkasilla. Mä ehkä täksi talveksi hankin sille sellaisen vähän paksumman takin. Mä en huvin vuoksi koirien pukemista ymmärrä, mut kyllä mä tän ymmärrän, että just jos on kylmä tai jotain, niin silloin puetaan. Joo, tänne totta kai niille pitää ostaa ruokaa ja silleen, mut kun mulla on ollut kissoja aikaisemmin, niin se ei oikeastaan ole muuttunut mihinkään. Ainoa vaan, että tää koira sotkee ihan hemmetin paljon tällä hetkellä. Ja sit kun se vie kaikkea, mitä se ei sais. Siis joo, joku voi sanoa nyt, että se on siitä, että sä et kouluttanut sitä kunnolla. Mutta se uskoo kieltoja. Se tietää, mitä ei saa tehdä. Mutta se alkaa olla nyt siinä uhmaiässä, että sen pitää kokeilla sen rajoja. Ja mä yritän pitää sen rajat, jos se tekee jotain pahaa silppua. Mä kiellän sitä. Mutta totta kai loogisestikaan mä en voi aina huomata, jos se silppuaa jotain.
Plus jos se silppua, kun mä en ole kotona, niin mä en voi kieltää sitä. Jälkikäteen se kieltäminen ei auta enää mitään, koska ei se ymmärrä, mistä mä sitä kiellen. Mutta se on hyvä, että se ei syö tyyliin huonekaluja eikä mitään tällaista. Sitten kirppu osaa sen, että jos sillä on ruokakuppi, joka on tyhjä, niin se tuo sen mulle. Se rupeaa raahan sitä tässä olkkarissa. Tosin nyt tuossa on puolitäyskin ruokakuppi, se ei halua syödä sitä ruokaa, mikä siellä on. Mulla on sille tollanen kippo. Tiedätkö, tää on kamalan likainen, mutta siis mulla on tällainen. Tähän kuulosi oikeesti irtonaiset kipot, mutta mulla ei niitä oo. Mutta tää toimii ihan näinkin, mun pitäis pestä tää. Tässä on tosiaan, tää tänään, täältä oli loppunut pipanat. Ja vettä oli nyt ton verran, mitä siellä on nytkin jäljellä. Niin kirppu raahas tämän, tähän olkkariin. Ja rupesi riehuun tämän kanssa. Koska se ilmoitti mulle, että sillä on ruoka loppu. Ja mun mielestä se on ihan hyvä, että se osaa itse ilmoittaa sen, että sillä on ruoka loppu, jos mä en satu itse huomaamaan sitä. Koiran kanssa on sillä lailla erilaista kuin kissan kanssa. Koiran kanssa pystyt tekemään temppuja. Sä voit lähteä sen kanssa pihalle. Ei sillä mä lähden mun toisen kissan kanssakin aina ulkoilemaan. Mutta se on vähän erilaista. Ne on erilaisia, mutta sit niissä on jotain kumminkin samaa. Koiralle sä pystyt opettamaan temppuja helpommin kuin kissalle. En sano, ettei kissallekaan pysty. Mä oon itse enemmän kissaihminen. Mutta mä tykkään myös koirista. Meillä on ollut molempia about mun koko elämän. Toi chihuahua nyt ei ole ehkä kauhean, tai siis mikään helpoin rotu sillai. Sen sisäsiistiksi opettaminen on ihan hemmetin vaikeeta, koska siinä voidaan tulla tosi nopeasti takapakkia. Me ollaan ihan hyvin opittu se.